hain tähän koulutukseen sen takia, että mä halusin päivittää mun taloushallinnon osaamista ja oppia palkanlaskentaa. Mulla on aikaisempi tausta sellainen, että mä oon aikoinaan käynyt taloushallinnon merkonomiksi ja sitten Haaga-Heliassa opiskellut johdon assistentin työn ja kielten koulutusohjelmassa, missä mä myöskin sitten painotin niitä opintoja taloushallintoon. Eli mulla on niinku taloushallinnon pohja, mutta sitten mä oon oikeastaan työkseni tehnyt aina henkilöstöhallintoa, ollut HR:ssä. Niin mä sitten siinä mun HR-roolissa viimeiset vuodet, mulla oli sellaisia tehtäviä, että mä oikeastaan tein vaan palkkahallintoa suurimmaksi osaksi, niin sitä myötä mä kiinnostuin palkan laskennasta, ja sitten kun mä löysin tämän koulutuksen, missä oli niinku sekä sitä taloushallintoa yleisesti, kirjanpitoa, tilinpäätöstä, ja sitten tuli se palkanlaskenta, niin sitten mä valitsin tämän sen takia. Opiskelu on ollut tosi inspiroivaa, ja tietyssä vaiheessa se oli aika intensiivistäkin, että vaikka meillä oli aika semmoinen rauhallinen alku niissä opinnoissa, niin sitten kun päästiin vauhtiin oikein näissä varsinaisissa opinnoissa, niin se oli kyllä tosi intensiivistä se loppu. Ja täytyy kyllä sanoa silleen, että Tredulle kiitokset, että meillä oli kyllä tosi hyvät opettajat oikeastaan kaikissa aineissa, että oltiin niin kuin asiantuntijoiden opissa koko ajan. Mä tykkään työskentelystä Jyllingillä sen takia, että siellä on asiakaskunnassa hyvin niin kuin eri alojen ja yritysmuotojen edustajia, on pieniä ja suuria, ja se tekee niin kuin siitä työstä vaihtelevaa. Ja tavallaan on semmoinen olo, että on koko ajan semmoisessa niin kuin huikeassa asiantuntijayhteisössä, missä niin kuin joka päivä oppii jotain uutta. Ja joka päivä saa tietyllä lailla niin kuin haastaa itseään. Et vaikka nyt mä oon ollut siellä harjoittelussa 2 kuukautta, niin mulla on sellainen olo, että mä oisin ollut siellä jo paljon pidempään. Ja ihan niin kuin mä oisin yksi porukasta, enkä muista enää ollenkaan sitä, että mä oon harjoittelemaan, mä oon päässyt tekemään sillä lailla ihan niin kuin kärjennyt hihat ja saanut tehdä kädet savessa töitä. Et se on niin kuin hienoa näin harjoittelijan kannalta. Taloushallinnon tekijöitä, jos on yhtään seurannut tuota työpaikkailmoittelua, niin niitä haetaan nyt paljon. Palkanlaskijoita, kirjanpitäjiä, toki sellaisia, joilla on jo muutaman vuoden kokemus. Et suurin osa niistä paikoista on sellaisia. Mutta siinä mielessä just tämmöinen harjoittelu on valtavan hyvä myöskin, niin kun, että siinä samalla saa sen tutkinnon ja samalla saat jo sitä työkokemusta. Parhaassa tapauksessa pääset töihin siihen työpaikkaan, missä teet harjoittelua. Tämä on kyllä sellainen ala, millä tällä hetkellä löytyy töitä. Mutta missään tapauksessa tämä työ ei ole tylsä, että jos jollain on sellainen mielikuva, että taloushallinto on semmoista kuivaa työtä, missä vaan niin kuin käsin siirretään numeroita paperista järjestelmään, niin sitä se ei kyllä ole.